No niin. Ollaan jälleen palattu tämän hyvin pitkän tauon jälkeen ja seuraavana tarjolla olisi tosiaan Niflheim Devilsin ja Raketin ja Rimakaupun ottelu B-lohkosta. Studiossa edelleen Lerde ja Poro. Kyllä. Itse asiassa turnauksessa on myös Nero, mutta hän on aika hiljainen kommentaattori. Okei. Hänellä ei ole omaa headsettiä ostettuna. Ei, hän on tässä mun mikin äärellä, mutta tuskin hirveästi juttelee, en aika usko. Että... No, ensi kaudella sitten turnauksen mukaan. Dog Tire selostus. Joo, eli tosiaan Raketti ja Rimakahu pelaa nyt alkulohkossa viimeisen ottelun. Joukkuehan on varmistanut jo tiensä playoffeihin ja heitä vastaan asettu Niflheim Devils, joka viiden pelatun ottelun jälkeen on kasannut 6 pistettä ja joukkue tarvitsee kyllä joka ikisen pisteen, mitä on tarjolla vielä, jotta jatkoon pääsisi. Ja häviämällä tämän ottelun 3-0, niin Niflheim varmistaisi sen, että ei playoffeissa tänä keväänä näy. Yksikin eräpiste on todennäköisesti liian vähän nyt, kun näitä katsoo, mitä tässä on vielä pelaamatta, niin en usko, että heille riittää myöskään yksi, että heidän täytyy vähintään voittaa otteluja mieluiten 3-0. Kyllä, mä katson täällä Bottikorin pelaajaa kummastakin joukkueesta. Täällä on Klitsch Niflheimilta on 70. pisteessä ja Raketti ja Rimakauhu on terästankki, joka on 9. pisteellä viimeisenä. Et siellä on kuitenkin, väittäisin, että toi terästankin SP kuitenkin, niin se on ehkä eniten tavallaan ei kuvaa sitä miehen tämän hetken suoritustasoa, koska hän on kuitenkin niin kuin Bottikorin pelaajaksi aika varma pelaaja, eteen niin kovin paljon hirveästi virheitä. Joo, jopa ihan aika monta adjektiivia. Jos ränkätään näitä niin kuin kautta aikaa Rakettiliigaliigan pelaajia, jotka on turnaukseen tulleet ensimmäistä kertaa ja ovat olleet vähemmän pelanneita pelaajia, niin kyllä niin kuin lähestulkoon kaikista niin kuin turnaus ensikertalaisista näistä Bottikorin jyristä, niin terästankilla on ehkä ollut vakuuttavin sisääntulo kyllä turnaukseen, että ei varsinkin jos vertaa sitä pelituntimäärää, mikä hänellä oli silloin, kun turnaus alkoi, niin ei olisi kyllä ikinä uskonut, että tämänkään vertaa saa aikaiseksi. Onhan mies nyt edelleenkin, muistaakseni, pistepörssin... Ei edes ole viimeinen enää. Tosin piste per erätahdissa on viimeinen, mutta piste per erätahtikin hänellä on huomattavasti parempi kuin mitä esimerkiksi viime kaudella kaikkein huonoin piste per erätahti oli. Et on siihen nähden kyllä pelannut hyvän turnauksen. Raketin ja Rimakauhun kuitenkin ehkä ne todelliset uhkat, niin löytyy täältä vähän ylempää. Lepakkotappelu, aivan käsittämätön piste per erätahti ollut koko turnauksen ajan. Ja johtaa pistepörssiä varsin selkeästi tällä hetkellä. Ja sitten Sadpandakaan ei ole jäänyt hirveän kauas hänestä. Sadpanda siellä 11, hiukan yli turnauksen keskiarvon on noi pisteet per erä hänellä. Ja ehkä suorittanut nyt sen mitä häneltä tarvitaan. Ja kyllä, ja eikö terästankilla oli kans plus 10.4 toi tehopuntari? No. Oli jo. Koira antoi pusun suoraan huulille. Nice. Yllättäen tässä. Hei, me ollaan muuten saatu joku donate, mistä ei ole ilmeisesti kumpikaan huomannut. Subscribe tuli ja se näkyy nyt juuri kolahti tonne. Okei, mä huomasin vaan paljumittarin lukumäärä oli kasvanut siitä, kun Okei, no se on itse asiassa, ellei toi mennyt sit suoraan siihen toi subscribe tuohon paljumittariin myöskin. Niin... Voi olla, että nekin menee, en ole ihan... Nice, kiitoksia siitä. Mulla oli joku ajatus, niin joku laittoi mulle viestiä, jos se olisi ollut tuolla. No Sadpandahan siellä huutelee, että millainen homma, eli pelaajat ovat jo kovin kentälle menossa, niin kaipa se voidaan heidän suoda. Lähtöasetilmista kurkataan nyt vielä tuolta äkkiä joukkueiden R siitä, eli Raketti, Rimakauhu, Niflheim Devils, niin siinä on nyt 3. ränkätty ja 11. ränkätyt joukkueet vastakkain, eli... Kyllä tämä nyt lähtökohtaisesti kääntyy aika vahvasti tuonne Raketin ja Rimakauhun leiriin, mutta Niflheim kamppailee nyt tosiaan jatkopaikastaan, että varmasti siellä ei mitään ilmaiseksi anneta. Tutkos pois sieltä edelliseltä serveriltä, niin se on tehty uuden. Yritin käynnistää, niin tuli, että poroi sinne online game. No niin. Mitäs mun piti sanoa siitä? Ketäs tuolla Niflheimissa nyt pelas muita kuin terästankki siellä? Siellä on Akatora Vergi, Glitch muistaakseni. Joo.
Kyllä mä... Merkistäin on nyt kyllä ihan varma. Mä kyllä lähden veikkaamaan. Itse täytyy sanoa, että tämän kauden niin kuin suuri huti tuona SPIn kannalta alkukaudesta, tai niin kuin ennen kautta mielestäni oli Lepakkotappelu, koska mies on kuitenkin niin kuin ollut kyllä runsaasti SPI:tään vahvempi pelaaja, ja niin kuin myös tuo tehopuntarin puolella näkyy, niin laittaisin ehkä 3-0 rakettierimakauhdet tämän ottelun. Heillä on ollut vahvoja suorituksia, ja uskon, että tämä ei ole mikään poikkeus, tämä ottelu. Joo. No, Wurpeki kommentoi chattiin, että Donate on tullut, että paska striimi, missä Donate on. Se on kyllä... Tuossa on nyt joku juttu tuossa on, että silloin kun toi paljumittari on ruudussa, niin se sotii jostain syystä ilmeisesti vastaan meidän toista stream-appia, joka sitten taas pitäisi huutaa silloin, kun niitä donateja tulee. Koska se kuuluu mulle itsellenikin se huuto siitä silloin, kun se tulee, jos se toimii, niin täytyy vähän ihmetellä sitä, että miksi se tekee niin kuin se tekee. Mm. True that. Siellä Inter se kommentoi, että Niflheimin 3-0 olisi tilauksessa. En kyllä ymmärrä, miksi hän sillaista toivoo, koska silloinhan Niflheim tulisi myös heidän ohitseen todennäköisesti. Ja RRL veikattu 3-0. Wurppe myöskin todennut, että raketti ja rimakauhu ei enää välitä. Että sen takia se on tietty riski, mutta siellä on niin maalinnälkäisiä pelaajia toisaalta, että en usko, että niinku... Se voi olla, että jos he vaan avaa kaikki hanat ja niinku menee vaan niinku hälläväliä asenteelle, niin heillä silti voi olla niin paljon tulivoimaa, että Niflheim Devils ei pysty siihen vastaamaan. Mut mitä veikkaat lopputuloksista? 3-0. 3-0. Raketille ja rimakauhulle. 3-0. No, kai se on pakko itsekin sitten toivoa Raketille ja rimakauhulle se voittaa, mutta ettei nyt vaan mennä vahingossa samalla kuin poro, niin annetaan Niflheimille nyt semmonen joutsenlaulu, että he vie yhden erään, eli Raketille rimakauhulle 2-1. Eli Selostamo on valinnut puolensa. Jep. Pelaajat on nyt saapuneet kokonaisuudessaan jo serverille ja kohta varmaan hyppäävät sitten tuonne Askiinkin. Siellä kyllä lähtökohtaisesti niin toi Lepakkotappelu Sadpanda 2 on kyllä niin kovaa, että ei sieltä löydy Verkille kaveria vastaavalla tavalla peliä rakentamaan. Toki siellä pitäisi olla niin kuin, Terästankin pitäisi olla selkeästi heikompi pelaaja kuin mitä esimerkiksi Glitch, että siellä pitäisi bottikori pohja olla sitten myöskin syvemmällä tuolla raketin ja rimakauhun puolella, mutta kyllä Lepakkotappelu on ollut niin jäätävää tämän turnauksen, että kyllä saa Niflheim aikamoisen ihmeen tehdä, jos tämän pelin vie. Kyllä vaikka Sadpandalta ei hirveitä osumaprosentteja olekaan nähty, niin voi sieltä koska tahansa aueta se ketsuppisanko. Jep. Tulla koko närpiön täydeltä tomaattia murskaksi. Siellä... Oho, pistin vahingossa tuon kameraankin pois käytöstä. Sadpanda ottaa. Oliko tuossa äsken Terästankin aerial hit, jos oikein näin? En. Mä säädin juuri noita kameroita, niin voi hyvin olla meni vähän ohi. Ohi se tilanne. Nyt lähtee Lepakkotappelu. Ensimmäinen hyökkäys ja ensimmäinen maalimiehelle. Siinä ei kauan mene ja kyllä se niin helpon näköistä hänelle on nyt taas. Siinä menee Verki ohi pallosta. Glitchi yksikkönen Lepakkotappelu vasta. Siellä on Sadpanda laidalle, kenelle voisi syöttää, mutta... Aivan suoraan päin Glitchiä lähtee vetoon, mutta siitä huolimatta miehen yllättää ja Lepakkotappelu. 22 sekkaa ja 1-0. Glitch painaa pallon ylärimaa, on tasoittaa heti peli, mutta ei kuitenkaan. Verki painaa palloa, nyt toisen suuntaan Lepa on ajella Verkin siellä, mutta ei osu aivan. Akatura tulee taustalta, pistää palloa kulmaan, Sadpanda kuitenkin hereillä maalilla ja lähtee purkamaan tätä tilannetta. Akatura pomputtelee palloa sinne laitaan, Verki tulee keskialueelta tähän palloon, pistää pallon kattoon, eikä saa itse jatkettua. Lepakkotappelu ottaa pallon haltuun, lähtee jälleen kuljettamaan samaa laitaa pisimmistä. Yhden maalin jo ottelussa on viimeistellyt, mutta tämä kertaa ei tuolta tulosta. Akatura painaa pallon backboardiin, Sadpanda irtoaa maalilta, Akatura saa puolittaisen blogin pallon, jää sinne RRM puoliskolle. Terästankki, tommonen... Jahas. Oi. Ja nyt tapahtui maaliliivalla. Terästankki on palaamassa siinä maalille ja osuu sinne nähdäkseni Lepakkotappeluun. Ai, käsijarru käännyt suoraan Lepakkotappelun keulaan ja
Tämän takia Boys and Girls rotate tehdään takatolman kautta. Siinä oli aivan sata varma torjunta tulossa lepakkotappelulle, mutta kyllä se Akatoran luritus painuu maaliin, koska terästakki pelaa siinä lepakkotappelu pois. Ja nämä on juuri niitä lapsuksia, mitä voi käydä näissä tilanteissa. Mulle ei vittuilla! Kun kuitenkin kentällä on se turnauksen heikoin pelaaja. Kyllä, mutta sitä ennen itse asiassa, kun tämä tapahtui, niin seurasin pitkän aikaa noita raketin ja rimakauhun puolustuspään rotaatioita. Niin täytyy sanoa, että terästankki on kyllä todella hyvin omaksunut nämä puolustuspään rotaatiot. Ainakin en ole hyökkäyspäätä, en ole oikein seurannut, mutta ihan no, kolmessa tosta ja lähtee kopista just nyt, mutta ei se mitään. No, tällä kertaa kuitenkin homma kusi niin sanotusti. Joo. Tai no, se kusi nimenomaan sen takia, että mentiin vähän väärää kautta takas sinne, mutta siis milloin rotatetaan ja milloin mennään palloon, niin näyttää toimimaan kyllä. Terästankki pääsee laukoon. Eikä ole kaukana ja tuleeko siitä Akatora pelastaa siinä. Toisaalta Säätpanda oli laukomassa, niin ylärima olisi saattanut olla todellisuus. Lepakkotappelu, nyt lähtee hyvä pitkä purku. Onko siellä joku valmiina? On siellä Vergi ja Akatora, molemmat vetävät luukut kiinni. Maalin edessä Vergi lähtee nostamaan hyökkäystä toiseen suuntaan. Siellä Säätpanda maalillaan. Ja ei osu pallon Akatora! Ei, kun epäonnistuu laukaus, lähtee hiljaa ja kohti alakulmaa ja Lepa on rotatenut sinne väliin. Siitä oli ei sitä saanut torjuntaa silti. Ei, eikö sano Akatora myöskään laukausta? Sai, Akatora sai laukaus. Okay. Lepakkotappelu ei saanut torjuntaa, vaikka melkein maaliviivalta lusikoisen. Ehkä se oli sitten liian helppo torjua pelin mielestä. Hiukan mä oon ruvennut ymmärtää jo näitä mekaniikkoja, milloin noi tulee, mutta toi ei kyllä mene mihinkään niistä kategorioista, että miksi siitä ei tulisi torjuntaa. Jep. Se on, usein se käy juuri tollaisessa tilanteessa, missä tommonen hidas laukaus lähtee tosi läheltä ja se torjutaan. Mulle ei vittuilla! Niinku melkein välittömästi, niin niistä usein ei tuu. Sit taas jos laukoo ihan täysillä päin, niin niistä sit taas useammin sen torjunnan tuntuu saavan. En tiedä, se nyt voi olla vaan oman mutuun tuntumakin. Tai hiukan siinä olisi vielä hiomisen varaa kyllä Psioniksilla tossa. Kyllä, mun mielestä pitäisi olla aina jos oli laukaus, niin siitä pitää tulla torjunta. Jos se olisi mennyt maaliin, siis kun toki oli selkeästi menossa maaliin kuitenkin toi pallo. Kyllähän nyt tietää, että oliko se menossa suoralla linjalla maaliin. Ui, glitchi! Ylärimaan paukahtaa. Hyvin luki glitchi siinä, mihin purku tulee, mutta laukaus oli heikko. Tilanne on nyt 1-1 ja sieltä Vergin hyvä laukaus! Lepakkotappelu, mikä torjunta! Lusikoi pallon ylärimaan ja sitä kautta ulos. Terästankki yrittää joukkueensa puolustusahdinkoa nyt helpottaa, mutta ei oikein onnistu. Siellä taitaa olla vähän boostit vähissä yhdellä sun toisellakin. Nyt raketin ja rimakauhun joukkueesta. Terästankki lentää oman maalinsa yläkulmaan ja Lepa joutuu purkamaan pallon. Nerokin kommentoi peliä jo tässä vaiheessa. Säätpannalta huono lento. Tuohon pallon glitchi pääsee purkamaan. Lepakkotappelulta hyvä syöttö siihen keskustaan. Vergi kuitenkin välittömästi sen purkaa. Glitch! Loistava ohjuri, mutta nyt Lepa sinne ehtii ennen kuin terästankki ehtii häntä kylkeen. Ja ei Vergi! Siinä pelasi Akatora aivan avopaikan Vergille, mutta Vergi lentää tyytyväisenä pallosta ohi. 40 sekuntia erää jäljellä ja enää Säätpanda yrittää aerialia, joka kuitenkin ylittää miehen taitotaso. Vergi lähtee Katorajasta palloa hakemaan, ei siihen osu, nyt se jää vaarallisesti pomppimaan sinne Niflheimin kenttäpäätyyn, mutta Vergi lähtee sitä lopulta sieltä ylös tuomaan, ohittaa siinä kaksi pelaajaa, Säätpanda häntä jahtaa sinne seinälle, Säätpanda myöskin ottaa ovelasti purun tuolla tavalla seinältä, terästankki! Mulle ei vittuilla! Glitchi pois pelistä, ja terästankki tulee vielä itse, lauko! Jo tolppa kolahtaa, ei mene paljoa ohi, terästankki on yksinään tuoda joukkueensa. Vahvaa tekemistä. Joo, oli yksin tuoda joukkueensa. Erävoiton tässä, mutta ei onnistu sekuntia. Nyt kun menee pallo lattiaan, niin päästään jatkoajalle. Eli heti mennään jatkoajalle etsimään ratkaisua tähän otteluun. Kyllä kovaa pistää Niflheimin kampoihin nyt tälle lohkokärjelle tässä ottelussa. Lepalta loistava ohjuri siitä. Onpas tyhjän näköinen maali, mutta glitchi sinne lopulta ilmestyy. Vergi lähtee nyt nostamaan joukkueensa hyökkäystä siitä puolesta kentästä, mutta siellä on... Hetkinen, nyt on Säätpanda lepakkotappelu! Pikkusen meinasi puhe mennä solmuun pojilla siinä ja pallo lipua maaliin. Siitä kuitenkin selvitti. Vergi blokkaa palloa nyt siellä hyökkäyspäädyssä. Yrittää sitä lähteä maalille nostamaan. Sinne se myös päätyy, mutta Lepa sitä lähtee purkamaan. Vergi kuitenkin heti blokkaa tuon yrityksen. Pompottelee palloa siellä kulmassa.
Terästankki lähtee hyökkäystä nostamaan, ei saa kuitenkaan pallon kuin keskiviiva ja Akatora palauttaa sen heti toiseen, päätyy Verki. Hyvä syöttö sieltä kulmasta, nyt Akatorella on oikea vetopaikka, mutta Terästankki on rotatennut väliin. Lepakotapelu Verki painivat pallosta, pallo jää pomppimaan sinne raketin rimakon, päätyy Akatoran luokaton laukaus. Verki, Sadpanda ottaa kolmannen torjuntansa tähän erään tärkeä paikka. Terästankki Sadpanda pitchailee vähän palloa siellä. Terästankki ei mene ohi pallosta ja niin menee glitchikin, Akatora pääsee purkamaan. Akatora tuo pallon, tuo loppuun asti. Ulei vittuilla! Terästankki ottaa taustalla tulpun ja Sadpanda ottaa torjunnan. Terästankki lähtee pallon hakemaan seinältä, nämä on aina vähän vaarallisia, mutta mies siihen kuitenkin osuu. Akatora pomputtelee siinä palloa nyt Terästankin yli, mutta ei onnistu. Terästankki nostaa palloa hieman ilman, Sadpanda lepakotapelu double commit, glitchi välittömästi siihen väliin. Akatora hyvä heitto siitä, lepakotapelu Terästankki jälleen törmäilevät siellä puolustuspäädyssä, mutta nyt siitä ei mitään pahaa pääse syntymään. Tuostahan on Niflheimin ainoa maali tuli tilanteesta, jossa Terästankki ajeli lepakotapelu. Lepakotapelu pitkä roikkoaukaus on jälleen yllättää maalivahdin, mutta tolppaan menee, Sadpanda laukoo samaan pisteeseen kuin lepakkotappelukin hetkeä aikaisemmin, tuo Niflheim palloa yläkertaan, se ottaa Kattorannista kimmokkeen, Verki yrittää tuoda palloa maalille, myöskin onnistuu siinä. Sadpandalta vaarallinen blokki nyt siihen oman maalin edustalle, Verki lentää korkeuksia ja pudottaa pallon siitä maaliin. Nyt on ollut kyllä tuo raketti- ja rimakauhujoukkue niin omassa päädyssä kauheissa vaikeuksissa jatkuvasti, siitä Verki aivan tyhjiin painaa maaliin ja kyllä nyt voisi sanoa, että tuota Sadpandan ratkaisua tuossa tilanteessa. Joo, se oli aika huono kosketus. Jep, ei jatkoa. Ja laukaukset menevät Niflheimille käsittämättömät 15-6. Siellä on 7 torjuntaa raketilla ja rimakauhulla, että kyllä heillä oli nyt vaikeuksia sieltä omasta päädystä pois tulla. Joo, siinä oli Devils päättänyt, että nyt tullaan. Jep, Devils oli tullut pelaamaan tähän erään. Niin kai siinä. Katsotaan nyt, herääkö raketti ja rimakauha tuohon seuraavaan erään vai mennäänkö edelleenkin täysin Niflheimin ehdoin. Sinänsä kyllä Niflheimilla, jos heillä 15 laukausta oli ja niistä 2 menee maaliin, niin hiukan ehkä toivoisi parannusta vielä siihen osumatarkkuuteen myöskin. No ovat jo vähän tommosia niljakemaisia prosentteja. Niin onko se sitten 15% vai mitä se on? Jossain niillä paikkeilla. Vähän menee päälle, joku 17 ehkä. No, toisen erä. Verki lähtee palloa kuljettamaan sieltä laidan kautta. Lentelee itse, lentelee myös Akatora, mutta molemmat ohi pallosta. Nyt tulee Sadpanda seuraava. Verki meinaa vieläkin ehtiä tuohon palloon. Akatora jälleen Sadpanda pois tilanteesta. Lepatulla kuitenkin taustalta ohittaa Akatoran, vie pallon kulmaan. Siellä kuitenkin glitchi valmiina. Hyvin pistää pallo seinälle. Pompauttaa siitä vielä Terästankin yli, mutta siellä on Sadpanda valmiina. Sadpanda pitkä purku onnistui takaperin heittämään pallon reilusti yli puolen kentän, mutta Verki tulee ilmassa vastaan. Loistava syöttö glitchille ja glitchi ei samanlaisen paikan möhli jo kerran aikaisemmin ottelussa. Silloin syöttäjänä vaan oli vastustaja. Lepakkotappelulta hyvä torjunta siihen ärsyttävään blokkiin, tai siis poppiin. Siellä käy Verki. Ulei vittuilla! Ajelemassa Terästankin maalin edestä. Terästankin ehkä ei ole se pelaaja, jota sieltä kannattaa hakea. Ulei vittuilla! Sadpanda myöskin kostaa tämän teon välittömästi. Glitch, Terästankki painivat pallosta. Nyt Terästankki väkisi tuo pallo hyvin siihen luukulle, mutta Verki on tässä ensimmäisenä. Terästankki oli vähän yksi siellä hyökkäyksessä. Ei lepaa eikä Sadpanda kumpikaan viitsi nyt nostaa tueksi. Lepaa vielä pallo backboardin. Nyt siellä kuitenkin Sadpanda heti paikalla. Ja pallo jää pomppimaan nyt todella vaarallisesti sinne Niflheimin maalille. Siitä ei kuitenkaan kakkospallon enää ehditä. Verki, Terästankki kohtavat siellä seinällä. Terästankin blokki menee risti kulmaan. Lepaa tuo palloa siellä keskelle. Glitchi kuitenkin blokkaa tämän kulmaan myöskin. Terästankki vie glitchi sinne seinälle. Niin sanotusti space created. Nyt lähtee Verkiltä hyvä. Ja glitchi, loistava ohjuri. Ja se on siinä. Nyt lähti hyökkäys nopeasti sieltä Niflheimin päädystä. Tuosta Verkiltä syöttö. Se missäköhän siellä oli. Liian ylhäällä oli. Oli koko RR-joukkue ja glitchi pääsee tyhjään maaliin siirtämään palloa ja tällä kertaa ei erehdy. 1-0 menee nyt Niflheimille tämä erä toistaiseksi ja ei ole vielä laukausmerkintää raketilla ja rimakauhulla 1.5 minuutin pelin jälkeen. Joo, on aika jousissa ollut. Kyllä. Tosin äsken heillä oli pitkä hyökkäys ennen kuin hetkinen, nyt sieltä Lepa meinaa painaa palloa häkkiin, mutta olisi mennyt vähän ohi. Heillä oli tossa aika pitkä hyökkäys ennen kuin Niflheim tuon maalinsa teki sitten suoraan purusta ohjurilla. Nyt on kaikki 3 taas siellä
järkyttävää ylipelaamista Raketilta ja Rimakauhulta. He ovat kyllä nyt tosiaan aika takkiaukin tähän peliin lähteneet. Lepa vetää siinä alipana pelaajana ympäri keskiviivassa ja Akatora saa käydä purjehti. On keskiviivan jälkeen yksin läpi ja painaa palloa häkkiin. Tämä nyt alkaa, jos edellisessä pelissä huudeltiin sitä sopupeliä, niin nyt alkaa haisemaan jo oikeasti. Oikeasti hieman siltä, että turnauksen yhtä vakuuttavimmista runkosarjasta pelannutta joukkuetta Rakettia ja Rimakauhaa voidaan nyt ruveta hieman syynäämään, että mistä nyt tuulee, kun maalinteko ei onnistu ja peukku on muutenkin ihan jousessa. Ai peukku perseessä. No jonkin verran. Siellä äsken jälleen lepakkotappelut erästakki törmäilivät siinä keskialueella ja siitä oli hyökkäyspaikka aueta, mutta ei kuitenkaan. Chatpanda loistava syöttö siellä Lepalle ja Lepa hyhi! Glitchi torjuu Lepan ohjurin. Verki. Haetaan sieltä. Tule vittuilla! Haetaan sieltä seinältä terästankin toimesta. Chatpanda lähtee nostamaan hyökkäystä, heittää kuitenkin pallon ristikulmaan. Siellä on Verki valmis. Mä häpeän. Verki pomppii kyllä nyt pahasti ohi pallosta ja vaarallisessa tilanteessa Chatpanda saa ohjattua lepakkotappelun maalinverkko ja ulei vittuilla! Kohti menevän laukauksen vielä ylärimaan ja sitten terästankkikin käydään siellä ajelemassa. Mutta vähän Raketin ja Rimakauhun peli tämmöisessä pienessä kipsissä ei oikein tule valmista. Chatpandakin veto. Vähemmän yllättävästi ohi maali. Jep. Ja menee kyllä todella leveäksi. Joko tulee taas. Ja siitä. Mitenkäs tuo pallo nyt lähti Verkiltä siinä? Verki katselee siellä, sitten hyppää Chatpandan kanssa tuohon samaan palloon. Chatpanda ohi pallosta ja kyllä lähtee muuten aika terävästi Verkin laukaus 106, mutta kyllä nyt sinne menee nyt vähän niinku kaikki tuonne Raketin ja Rimakauhun maaliin. 3-0 ottavat tällä hetkellä tukkaan tässä erässä ja jos ei heillä nyt muuta tavoitetta tässä turnauksessa enää ole, niin ainakin voi tämä vielä vaikuttaa toki siihen, että kenet he saavat sitten playoffeissa ensimmäisenä vastaan, jos eivät tuota kärkipaikkaansa säilytä tuolla runkosarjassa. Akatora loistava syöttö, mutta Verki ei uskalla siihen nyt nostaa. Lepakkotappelu lähtee viemään palloa toiseen laitaan. Ei jatkuvasti vähän myös se toinen mies. Wurpmeister kommentoi chatissakin, että hän koolasi tämän, että RR on täysin takki auki ja siltä tää nyt. No eka erä nyt meni 1-1, mutta tai siis jatkoajalle tilanteessa 1-1. Tämä erä on ollut aika surkeeta ja onko siinä neljäs maali? Ei aivan, mutta onko siinä? Ei siinäkään. Lepakkotappelu torjuu Akatoran laukauksen. Chatpanda nostaa palloa siihen puolen kenttään. Sieltä tulee Verki kuitenkin välittömästi vastaan. Nyt on kyllä Verkiltä luokaton laukaus. Ei osu edes kulmaan. Saa kuitenkin syötettyä Glitchille ihan tyhjää pöntö eteen ja Glitchi painaa maali. Siellä ei ole niinku terästankki ainoana puolustajana ja Glitchi on puolen kentän väärällä puolella vielä kun tilanne alkaa ja ehtii silti sinne ennen kuin sinne rotate kukaan Raketin ja Rimakauhun joukkueesta. Nyt on kyllä joukkuepeli on ihan hirveä tällä hetkellä. Farsi. Kyllä, Raketille ja Rimakauhulle 3 laukausta heillä tässä erässä on, mutta siellä on sekä Chatpanda että terästankki vielä toistaiseksi nollilla. Tupla nollia ei ole kertaakaan vielä turnauksessa nähty tällä kaudella, enkä muista kyllä äkkiseltään, että koskaan olisi viime kaudella tai edelliskaudellakaan nähty, niin se olisi kyllä. Ja siinäkö on? Ei, Verkin laukaus suuntautuu hiukan ohi. Akatora jatkaa palloa vielä siihen maalille. Lepa lähtee nyt hyökkäystä nostamaan. Jättää pallo siihen Chatpandalle ja lähtee itse keskipuustille. Merkka ottaa siitä Chatpandalle nyt sitten laukauksen ja maalin kuitenkin. Aika jännä, että Lepa ei tuosta. Sääli maaleja. Joo, Lepa ei tuosta itse jatkanut ja Glitchiltä kyllä todella huono purku suoraan siihen Chatpandaan päin. Varmasti näinkin kilometrin päästä, että panda siihen oli tulossa. Mutta ei kai siinä. 4-1, kun on vielä 17 sekuntia erää jäljellä ja tämä erä menee kyllä Niflheimille ja se tarkoittaa vähintään 2-1 voittoa Niflheimille tästä ottelusta. Ja jos RR-peli pysyy sellaisena kuin tähän asti, niin kyllä 3-0kin voi olla hyvin mahdollinen. Lepakkotappelulta vielä kerran syöttö siellä Chatpandalle. Se kuitenkin kilpistyy Verkiin. Pallo sinne keskialueen tuntumaan ja siitä seinän kautta lattiaan ja Niflheim maalle 4-1. Pöllyttää nyt Raketti ja Rimakauho. Raketti ja Rimakauho tehnyt 2 maalia nyt 10 minuuttia tässä ottelussa. Ja terästankki kirjoittaa sieltä tehot 0+0. On 0! Joo, aika heikkoa suorittamista kyllä. Jep, Niflheimin joukkueessa kaikki onnistuvat maalinteossa. Chatpandakin ilman tuota 17 sekuntien loppuun tullutta maalia, niin olisi ollut nollilla tästä erästä. Et ei hänkään nyt ihan missään kauheassa korkealiidossa ollut. Ja
Lepa joutuu aika yksin siellä pelaamaan ja joukkueen peli on, RR:n peli on kyllä todella sekaisin tällä hetkellä. Nyt lähdetään sitten katsomaan, että saadaanko tästä todellinen upset victory, eli pystyykö Niflheim viemään tämän ottelun 3-0 riviinsä. Se oli kyllä heidän playoff-haaveidensa kannalta. Joo, heidän playoff-haaveidensa kannalta se olisi kyllä aika mainio asia. Jos näin kävisi. Tarkoittaa myöskin sitä, että hetkinen, mehän pelaamme heitä vastaan vielä. Siinäkin pelissä sitten panokset kovenee. Joo, kyllä tästä olisi ollut hyvä, jos noi pistet olisi raketille mennyt. Jep. Siellä joudutaan ihan tosissaan vääntämään sitten viimeisellä kierroksella. Tai itse asiassa me pelataan, no sitä ottelua ei nyt vielä sovittu, niin en tiedä kupa vastaan pelataan ensin isämaan vitsejä vai heitä. Ui kun ottaa Virki, hieno torjuna siitä Säppandan ohjausyrityksestä. Ei onnistu maalinteko RR:llä nyt. Jälleen kerran. Ui vitsi kun rupes haukottava. Sitähän on jo puoli tuntia kun on kahvi joi suurin piirtein. Ehkä se alkaa vaikuttaa. Lepa, terästankki siellä kamppailee vähän samasta pallosta. Lepakko tulee loistavasti siihen luukulle itse, mutta ei onnistu enää reboundin ohjaaminen maalia kohti. Glitchi vähän vaikeassa asennossa, joutuu ottamaan pallon kosketukseen ennen terästankkia. Verkiltä hyvä pitkä purku sinne kulmaan. Lepakkotappelu yrittää purkaa nyt palloa sieltä omasta päädystään. Ja Akaturalta hyvä laukaus, Virki on vielä ohjata siitä pallon maaliin, mutta Säätpanda on ensimmäisenä pallossa. Glitchiltä vielä hyvä laukaus, terästankki takaperin voltilla ja torjuu tuo pallon. Aikamoinen suoritus miehelle, jolla pelitunteja on nyt sitten joku 150 paikkeilla turnauksen draftihetkellä. Niitä oli muistaakseni hänelle 41, eli reenattu on. Terästankki nyt pakenee palloa siellä. Ei usko kahteen torjuntaan putkeen. Ja nyt on yksin maalilla. Terästankilla ilmeisesti boostia ole. Lepakkotappelu joutuu pallon siitä siivoamaan ylärimaan. Ja nyt terästankki sieltä. Kyllä, boostitankki on. Siellä on juuri tuon kahden pikkutäplän verran boostia, mitkä hän äsken keräsi. Akatora ei onnistu tähän palloon ottamaan kosketusta. Verki Lepa ottaa tärkeä blokki siltä pallon. Menee kuitenkin tolppaa. Saako onko Lepalla boostia tästä vielä korjata pallo? Häkkin on! Kyllä. Nyt murtuu RR:n kipsi. Siitä. No, äläs vielä sanottaa, vaan yksi maali tässä suossa, että... No joo, no toistaiseksi ainakin. Tästä he ovat yhden maalin per erä tehneet, että toisaalta tää ei vielä ole oikotie onneen tietty. Joo, kyllä se nyt näyttää siltä purppoja ihan oikeesti, että se saadaan vääntää kyllä aika tosissaan, että päästään playereihin. Joo, yhden 3-0 voiton se varmaan vaatii nyt jo. Joo, kyllä se nyt alkaa aika... Aikamoisen pusertamisen takana olemaan noin kaikki kolme playoff-paikkaa, mitä tuolla alokkassa vielä on jaettavana, niin ne ei mikään ole niinkun... Millään joukkueella ei nyt ole semmonen helppo tie vielä sinne playoffeihin taattu. Tulee vittuilla! Pois lukien RR, joka sinne on jo tiensä selvittänyt. Ja nyt glitchi! Nyt glitchi tuo... Tuo Niflheimin tasoihin! Puolet tästä erästä pelattu Akaturalta, loistava syöttö sinne, leparoikkuu siellä tolpassa ja... Muut ovat vähän kaffella. Sieltä RR:n puolustuksesta, niin glitchillä on aika helppo työ se painaa siitä pönttöä. Oli kyllä loistava syöttö Akatoralta, ettei siinä... Ei siinä mihinkään ihmettekoihin enää jouduttu. Joko tulee... Sieltä tulee jälleen tuo Niflheim nyt tämän maalisen jälkeen hyökkäyksen sinne RR:n päätyy. Ovat saaneet pikku boostin tästä ja Verki! Sinne kyllä nyt raketin ja rimakahun puolustus rakentaa tommosen hyvin kauneit kehykset tuohon, että lauot tähän väliin. Terästankki ottaa siellä kynnyskika, Lepa, Säätpanda hyppäävät molemmilta tolpilta ja Verki painaa aivan keskelle maalia palloa ja sinne se myös uppoo. Kahteen yhteen, ei mennyt kuin noin 20 sekuntia tuosta edellisestä Niflheim Devilsin maalista, kun tekevät toisen heti perään ja Verki ajelee. Ulei vittuilla! Siellä Säätpanda, nyt tulee Lepalle loistava paikka laittaa pallo häkkiin, mutta Verki tulee sieltä seinää pitkin ja pintsaa lattian kautta pallon pois. Glitch, vetopaikka aukeaa, mutta Säätpanda torjuu. Verki lähtee seinältä tuomaan hyökkäystä keskelle. Ei siinä kuitenkaan onnistu, koska Lepakkotappelu blokkaa. Akatora heittää palloa kulmaan, terästä kiirtoa maalilta, pistää pitkää purkua. Siellä on glitchi valmiina ja Akatora. Ulei vittuilla! Tää terästäkin pois tilanteesta. Akatora on toisessa kulmassa myös pahan teossa, yrittää palloa purkaa, Lepa kuitenkin tämän estää, glitchi pistää korkean pallon siihen keskivimman tuntumaan, terästankki on... ei nyt sentään ihan noihin aireja, eli ei vielä rakkeet riitä. Säätpanda pompauttaa pallon yli puolen, ketä Lepa lentää siihen, painaa pallon kulmaan, siellä Akatora valmiina. Akatora heittää palloa sieltä kulmasta
kohti keskiviivaa, mutta ei pääse sen yli. Sadpanda blokkaa tämän. Verki, pallo kattoon. Nyt olisi vetopaikka auki siinä glitchille ja... Aivan tyhjä maalia, ei maistunut. Terästanki pomputtaa pallon sinne vastustajan päätyyn. Lepakkotappelo heittää pallon siitä seinään. Terästankki! Terästankki tulee taustalta ja tasoittaa peli. Sieltä. Aika tärkeässä paikassa. Kyllä, hyvin seurailee tämän tilanteen ja Akatora vähän myöhässä. Terästankilta millin tarkka laukaa sinne yläriman alle ja pelitasoihin. Kun minuutti tätä erää vielä jäljellä. Tänään on kyllä bottikori jälleen suorittanut. Maaleja nähty muun muassa Wurpmeisterilta ja Terästankilta. Oi joi, kun lepakotappelu ottaa tärkeä torjuna siihen. Sieltä on Verki lurittaa etuyläkulmasta pallon reppuun, mutta ei. Lepakkotappelu says no. Nyt lähtee Verki nostamaan hyökkäystä toiseen suuntaan. Siellä on glitchi, aivan tyhjä maali. Mä häpeän. Painaa pallon yläri. Joo, lepakkotappelu tässä lähtee just väärään aikaan hakemaan tuolta kulmasta boostia. Joo, siinä aukes kyllä jotenkin aivan täysin RR:n puolustus, mutta glitchillä on nyt ollut näitä mustia hetkiä aika monta tänään, että tyhjä maali olisi ollut tarjolla ja ei oo vaan mennyt. Akatora hetki, nyt siellä on jälleen maali tyhjillä, mutta Verkillä ei tainnut olla ihan tarpeeksi boostia tankissa, ei ehdi tähän tilanteeseen. Lepa tuo palloa puolen kenttään, glitchi se siihen blokkaa, säppänä tulee taustalta. Ja jos tämä veto painuu maaliin! Ei painu. Oli viedä erävoiton tässä aivan viime metreillä vielä joukkueensa plakkariin, mutta jatkoajalle mennään toistamiseen tässä ottelussa. Ja 2-2 on taulussa ja katsotaan kuka tämä nyt sitten lopulta tulee ratkaisemaan. Niflheim Devils tosiaan tarvitsee kyllä jo kikisen erävoiton, mikä heille vaan on mitenkään mahdollista saada. Nyt on glitchillä avopain. Oi glitchi, on vähän liian edessä siinä ja veto suuntautuu takaa viistoon. Akatora lähtee hyökkäystä sieltä laidasta nostamaan, Terästankki kuitenkin lopettaa ne haaveet lyhyen. Verki heittää palloa pitkänä päätyy, siellä on lepakkotappelu, ottaa torjunnan ja pallon haltuun. Akatora kuitenkin toisessa laidassa vastaan, nyt glitchiltä lähtee hyvä syöttö. Pääseekö siihen vielä uudestaan? Pääsee, mutta se syöttö on liian kova, eikä Verki sitä oikein saa luettua. Lepakkotappelu tuo palloa toiseen päätyy, Akatora kuitenkin välittömästi palauttaa pallon raketin ja rimakaun päätyy, ottaa rännistä todella hankala kimmokkee. Akatora siihen lentelee itse, ei osu. Verki, lepakkotappelu lähtevät kamppailemaan seuraavasta pallosta, Verki se vie, lentelee vielä itse sieltä seinältä, mutta ei saa palloa sinne maalille asti. Akatora lähtee seuraavaksi hyökkäystä rakentamaan, saa hyvä roikkupallo siihen maalille. Verki, lepa torjuu, Akatora ei pääse siitä lepakkotappelun editse viemään palloa maali. Sääppänä lähtee laidasta nostamaan hyökkäystä, miehellä on boostitankki aivan kuiva, nythän saa sieltä satasen boostin, hyvä syöttö lähtee, mutta lepaa ajella pallo, glitchi puulsottaa lepakkotappelun kanssa purkupallo siitä, nyt on glitchillä veto. Voi herra jestas, kun glitchillä on nyt vaikeuksia näitten ohjureitten ja laukausten kanssa, kun monta hyvää paikkaa on mennyt täysin sivusuun sen takia. Mulle ei vittuilla! Verki käy siellä napauttamassa Sadpanda pois pelistä, ei kuitenkaan saa mitään muuta aikaiseksi. Akatora tuo palloa kulmasta keskelle, siellä on Terästankki, yrittää purkaa, painaa Akatoraa kuitenkin menee. Sadpanda tulee seuraavana tilanteeseen ja saa siitä torjunnan, kolmas torjunta Sadpandalle tähän erään. Lepakkotappelu tuo palloa sieltä kulmasta ylöspäin, lähtee itse seinältä kuljettamaan, ohittaa Akatora, mutta vetopaikalle menee pallo siitä huolimatta. Verki pistää pallo sinne maaliin, Akatora loistava droppi siihen maaliin edustalle, mutta ei onnistu. Haki ehkä vähän semmoista onnekasta kimmoketta jostain pakista maaliin, mutta ei mene. Verki heittää palloa kulmaan, nyt oli siellä Akatoralla loistava vetopaikka, Akatoran veto lähtee ja Sadpanda. Mahtava torjunta, pitää joukkueen haaveet elossa, siitä tripla kommittaamallakin tuovat vielä pallon yli puolen kentän, mutta nyt tulee vaarallinen purku, Terästankki on yksi siellä maalissa, saa torjunnan. Verki ylärima, ei. Kyllä nyt on raketti ja rimakauhu purjeissa siellä omassa päädyssä, maali haisee nyt todella pahasti ilmassa ja Verki pallo tolppaa, Akatora glitchi taustalta, molemmat pallo toiseen tolppaan, voi herra jästä. Herra jästäs, kun nyt kolisee. Lepakkotappelu yrittää pyristellä pallon yli puolen kentän. Onnistukin siinä Akatora Verki. Molemmat vähän jousessa, eivät tiedä enää, että missä puolella kenttää ollaan, kun siitä on niin pitkä aika, kun heidän päädyssä on käyty. Akatora hyvin sieltä Terästankin yli, on päästä puolittain läpi ajo. Ohittaa lepakkotappelu ja oi kun pistää joukkueensa kapteeni. Siitä Terästankin yli pallo ja pikkulurittelut sinne tuosta. Ja lipuu todella tuolla lailla. Kiusoittelevasti siitä Sadpandan editse maalia. Niflheim Devils 3-0. On se hurja. Tätä en kyllä olisi odottanut. Ja katoppa laukaukset 14-6. Ensimmäisessä erässä
16 vai 15 laukausta ja tässä kolmannessa erässäkin vielä 14 laukausta. Nifulheim pelaa niin sanotusti tosissaan tällä hetkellä. Kyllä. Mä häivyn tästä nyt tällä hetkellä ja tota, sä vielä itse haastattelee. Joo, mä voin mennä huutelemaan vähän tuonne joukkueelle. Viimeisestä erästä vielä niin 9 torjuntaa merkkautta rakettien rimakauhoja. Kyllä tässä niin yhtä päätä pelattiin. Uskomatonta jotenkin, että maalit menivät 3-2, mutta ei tuo laukausprosentti Nifulheimilla ole taas ollut kauhean mairitteleva. Pistetään täältä. Mistäs saadaan tuo kuviin tuo sarjataulukko noin ja mennään ottamaan tuota vaikka häviäjien haastattelu nyt ensimmäisenä. Varsin. Jaha. Rakettia ja rimakauhua. Jotenkin jäi semmoinen kuva nyt, että pikkusen lähdettiin takkia auki sarjan viimeiseen runkosarjan otteluun. Mitä nyt semmoinen jäi kuin mieleen? Ei tuossa ollut mitään hävittävää enää sinänsä. No se on kyllä totta muuta paitsi, että jos joku tulee teidän ohitseen vielä nyt tuossa tuossa sarjataulukossa, niin sieltä voi tulla pahempaa playoff-vastustajaa sitten. Se on itse asiassa täysin mahdollista nyt tämän myötä. Se on ihan sama sinänsä, kun kaikki playoff-ottelut täytyy kuitenkin voittaa. Niin, no sekin on kyllä totta. Toi noin. Te olitte aikamoisessa mankelissa, varsinkin ensimmäinen ja toinen erä. Siinä oli yhteensä melkein 30 laukausta pelkästään niissä kahdessa erässä. Mitäs sieltä nyt oli niin vaikea kuoriutua pois sieltä omasta puolustuspäädystä? No, sanotaan näin. Jo puhuttu kokonaan ja sitten melkein kaikki purkopallot sylkästi aika matalan suoraan siihen vastustajan syliin. Joo, ja sanotaan näin, että meidän tässä keskusteluohjelmassa ei tullut yhtäkään koolia, että kuka menee palloon ennen toisen erän loppua. Kieltämät voi vaikuttaa asiaan. Varsinkin toinen erä, niin Sadpanda selvitti siinä 17 sekuntia, erotti teidän joukkueen siitä, että olisi tullut kauden ensimmäinen tuplanollat on tuplanollat plus nollat. Et siellä oltiin hyvin lähellä myös sitä. Tähän mennessä kuitenkin teidän joukkue oli viimeistellyt 2,67 maalia per erä noin keskimäärin, ja nyt teitte ensimmäisessä ja toisessa erässä yhden maalin ja viimeisessä kaksi, eli selkeästi teidän peli ei nyt ihan kulkenut sillä tasolla, mitä se on tähän asti kulkenut, että katsotaan nyt sitten teidän kannalta. Ehkä toivoo, että sitten tilanne muuttuu, kun nuo playoffit tuosta alkaa. Mutta teitte myöskin hyvin mielenkiintoiseksi nyt sitten tämän lohkon jatkon, koska Nifulheim nousee tällä voitollaan nyt 6 ottelun jälkeen 9 pisteeseen, ja se tarkoittaa sitä, että lohkossa on tällä hetkellä 6 joukkuetta, jotka kamppailee keskenään 3 playoff-paikasta. Joo. Pidetään peli jännänä. Että siellä ainoastaan isämaan vitsit on nyt varmasti ulkona, mutta muuten niin on kyllä täysin auki vielä. Tässä aika kahtoo näitä meidän pisteitä, niin näyttää siltä, että lähdettiin vaan nostamaan tuota hyvää ihminen lukua. Se voi olla, ja mä vähän luulen, että Nifulheim Devils sai kyllä ehkä joukkueena yhden kaikkein kovimmista pistepörssituloksista, mitä on kaudella nähty, että se oli ihan käsittämättömät tehot heillä, mutta toisaalta maalit kyllä puuttui. No aika pitkälti niihin laukausmäliin nähden, mutta mä käyn tuolla nyt vielä Akatoralle vähän huutelemassa, kun hän on joukkueensa kapteenina vielä jäänyt kanavalle, mutta teille nyt sitten niin hiukan leukaa rintaa ja kohti playoffeja. Yes. Jaha, Akatora, muu joukkue on sut tänne jo hylännyt. Joo, meni nukkumaan, kello alkaa olla paljon jo perjantai. Joo, nyt 7:50 kyllä kieltämättä jo aika paha. Siellä aikamoisen esityksen teitte nyt kyllä. Raketti ja rimakauhu tähän mennessä hävinnyt koko kaudella yhden ottelun. Se on mennyt heillä Karmageddonille erin 2-1 ja nyt veit pöllytitte heitä 3-0. Miltä pakko oli voittaa. No se on kyllä ihan totta, että teitte kyllä todella jännäksi nyt tämän sarjataulukon. Että siellä on 4 joukkuetta nyt 9 pisteessä tämän teidän voittonen jälkeen. Tosin 2 niistä joukkueista on pelannut te ja vanhat mestarit olette pelannut 6 peliä ja Carmageddon Fönsesteri pelannut 5 peliä, mutta aika solmussa on nyt sitten tällä hetkellä tämä sarjataulukko. Joo, seuraukset on helpot vastustajat, niin voitto tulee. Hetkonen, kuulostaa kyllä nyt vähän siltä, että siellä on siis tosiaan Vatiklaanit eikä teitä vastassa, eikä joku esimerkiksi äsken nähty raketti ja rimakauha, jota nyt pöllytitte helposti.
Mites toi teidän laukausten osumatarkkuus nyt tässä? Teillä oli ihan käsittämätön määrä laukauksia, mutta ei oikein tuntunut silti menevän maaliin. Mistä se johtuu? No, meillä on joka pelissä ollut sama ongelma. Ei osuta maali. En tiedä, mistä se johtuu. Niin teillä on hetkinen lunta taas tuolta. Mullakin on nyt kun sanoit, niin taisin mainita. Tai siis, ei meillä sinänsä lauota paljon, mutta ne vähätkin laukaukset menee ohi. Kieltämättä teillä on alle laukauksia alle sarjan keskiarvon verran, ja sitten teillä on sarjan kolmanneksi huonoin osumaprosentti. Se on ehkä huono yhdistelmä. Tosi tässä ottelusta kyllä keräsitte niitä laukauksia. Ensimmäinen ja viimeinen erä yhteensä, niin melkein 30 laukausta. Et nyt kyllä takositte, kyllä kun rauta oli kuuma. Kyllä. Teikä, ja tässä jäädään nyt sitten odottelemaan, että miten nämä loput ottelut tällä kaudella menee runkosarjassa, eli siellä on nyt sitten Fönsester, Carmageddon, vanhat mestarit, teinimutanttiniläkkeet, Vatiklan ja Niflheim, näistä joukkueista kolme menee jatkoon, ja se, ketkä nämä ovat, niin on vielä täysin auki. Seuraava kerran pelejä nähdään sunnuntaina. Joo, sunnuntaille on sovittuna tällä hetkellä yksi peli, kolme kuningasta amatöörit, se on A-lohkon ottelu, ja ei kai tässä. Jäädään odottelemaan, että milloin esimerkiksi Resis Posselta puuttuu vielä. On pelannut kolme, heiltä puuttuu neljä peliä vielä. Että siellä A-lohkossa nyt tilanne on vähän enemmän vielä tollain. Vielä ehkä enemmän jopa solmussa kuin mitä meidän lohkossa. Mutta katsotaan, miten tilanne kehittyy. Ja ei muuta nyt, kun ei ole Niflheimille monta kertaa tarvinnut vielä tällä kaudella toivottaa, niin toivotetaan nyt, että onnea voittajille. Kiitos.